No niin, hei kaikille! Mä olin teille luvannut, että mä olisin tehnyt kodista live-kommentaarin, mutta sori, mä en pystynyt sitä tekemään. Mulla ei ollut semmoista sopivaa ajankohtaa, jolloin se olisi onnistunut, mutta just nyt mulla on aikaa pelata lisää Cry of Fearia ja sitä me sitten pelataankin. Jos kuulet jotain ulinaa taustalla, niin älkää välittäkö, se on vain pikkuveli. Katsotaanpas, Saxon Avenue. Tännehän meidän piti muutenkin mennä, että me päästään sinne metroon, oliko se? Kyllä. Niin, hyvä. Tosiaan, joo, mutta mites teillä kaikilla menee? Mulla menee ihan hyvin. Mä aloin tässä vähän aikaa sitten pelaamaan Mass Effectia. Mä pelasin ykkösen läpi vähän aikaa sitten ja nyt on aloittanut kakkosen. On ihan aika piru jees pelisarja kyllä, pakko myöntää. Okei, tosiaan meillä tuli näitä ammuskelevia hinttareita tässä. No, mikäs laki toi on? Musta tuntuu, että toi pää on nyt heikkoa. Ai ja, no. Hetkinen, mitä? Okei, mä oon ihan konfuus. Mikäs se oli? Juu, hyvä saadaan paukkuja näiltä. Siis, tähän kuoli ilman, että mä sammuin sitä. Joo, anyway, Mass Effect. Niinku, se on semmonen niinku third person shooter roolipeli. Niinku, hybridi. Ja ykkösessä on ehkä enemmän vähän enemmän roolipelaamista kuin niinku hahmon kehitystä ja muuta kuin kakkosessa, mutta suosittelen kyllä testaamaan. Ja jos sitten pelata jaksan, niin eräs suomalainen peli läpi pelaaja kuin Plant Growth tekee siitä walkthroughia, että kannattaa käydä tsekkaamassa, jos ette pelaamaan pääse. Joo, mutta keskitytäänpä tähän peliin. Meillä ollaan vähän heikoilla nytte. Oho. Hetkinen. Okei, joo, pitää ne ampua noita päihin. Näyttäis nimittäin putoavan suhteellisen nopeasti. Käytetään morfiinia, ettei oteta turhia riskejä. Tästä mun headsetin johto tekee, no niin. Ja mä muuten huomasin, että viime videossakin mä olin missannut panoksia. Mä en oikeesti ymmärrä, mikä ihmeen juttu se on, mutta mä en ikinä onnistu huomaamaan niinku panoksia maassa niinku välillä. Sitten aina kommenteissa lukea, kun kaikki aina löytää niitä paitsi minä. Okei, tossa on save-masina. Emme ehkä haluta mennä tänne vielä. Koska tuolla oli save-masina just äsken, tossa on jo. Niin. Musta tuntuu, että meidän pitää tehdä ensin jotain täällä. Otetaan taas toi lamppu pois päältä. Häiritsee. Ahaa, elikkä niillä on hälyttömän turvannut pää. Kiinnostavan näköisiä veijareita. Katsotaanpas, jos mä onnistuis jotenkin... Kerrasta poikki! Hieno. Missä sun pistooli? No, tossa. Okei. I will need to go to the subway system to reach Hanson Square. Ja tossa se subway justiinsa oli, mutta... Jotenkin mä arvelen, että se on lukossa tai jotakin ja meidän pitäisi mennä sinne toiseen paikkaan. Mä nyt tässä selaan vähän sen paikkaa läpi, että en varmasti missannut mitään. Panoksia olisi ihan kiva löytää. Jos kerran nytten ampuvien vihollisten kanssa joudutaan diilaamaan. Okei, toi on kieltämättä aika hauska. Ja toi myös. Bas, no niin, ei saakeli. No huumori ainakin löytyy. Haluun karkki, Anna. No ei sitten. Noni, joo. Arvelinkin. Pitää löytää sulake. Eiku sitten vaan sähkömiehen hommiin. Ensin vähän kahvia. Ai ai ai.
tallennetaan tähän. Juu! Juu. En säikähtänyt sitten yhtä. Okei, toivotaan, että se ei saa mua kiinni. Kumpi suunta? Ai, täydellistä. Okei, hyvä. Hyvä, että kävin. Herskapiikki. Joo, kiva yllätys. Saakeli, mä luulin oikeasti korjanneeni tän vian. Satunnaiset lakipiikit, goddammit. Those wooden boards are blocking the door. Saanko minä niitä rikki? Saan. Ja muuten... ihan vaan varmuuden vuoksi. No niin, vihollisia. Ah, Michael! Sup, nigga? Michaelille ei oikein nyt ollut puhtia. Pitää ne vähän tirailla tarkemmin näitä lattioita ja maita sun muita, että ei varmastikaan missään mitään. Se on lukossa. Missä on kaikki? Hei. Mä se on paperi. Kaikista autoista on hajotettu sisusta. Miksi? Päästään kiipeilemään. Miksi tässä on näin avoimet käytävät? Tai niinku nää kulkuväylät. Ei saakeli, jos se moottori saa kehä tulee taas. Ehkä mun pitäisi käydä tarkastamassa. Täällä oli nimittäin. Hei! Damn! Hetkinen. Nyt kyllä pitää vallan miettiä. Ei käytä samoja Toi VP ei käytä samoja ammuksia. Mitä mä teen? Heitänkö mä haulikon pois? Vai... tämän? Ehkä mä... pudotan ton haulikon. Tuota voidaan sitten testata johonkin vähän pahempaa. Mitä mä suhun mun panoksia tuhlaan? Antaa tulla. Joo, moi. Ihastuttava. Au. Kehä. No okei, kantsi siellä käyd. Voi miten ihanaa.